Mä ajattelin, että mä tekisin tällaisen videojutun. On tosi uudellista. Mut mä ajattelin, että mä tekisin tällaisen videojutun tähän vastauksen kanssa. Koska siihen on hyvä syy. Mä on tosi huono ottaa kuvia. Mä en muista, koska mä oon kirjoittanut mun blogiin. Mitäkään silloin olisi voinut tapahtua? Olisiko olla melkein puoli vuotta sitten? Ei varmaan. Ei, mutta olisiko se ollut mun syntymäpäivän paikkein? Äitienpäivä. Vai mun serkun syntymäpäivä? Vai oikeesti jouluna? Mä myös toivon, että tää on tarkka, koska mun toisesta kaverasta loppui akku. Siinä on autofocus, se itse tarkentaa videossa. Mut tää mun Nikoni ei tarkenna. Mä käytän sitä enimmäkseen ottaakseni kuvia. Vaikka en mä siinäkään kovin hyvä. Kato. Muurahainen. Niin se meni. Mitäs tässä on tapahtunut? Mulla oli pääsykokeita. Mä en tiedä kuinka hyvin menee, niin mä hain Helsinkiin kotieläintieteisiä biologiaa. Ja sit mä hain Tampereella bioteknologiaa. Joo. Mä toivon, että ne olisi mennyt hyvin. Se kotieläintiede ei varmasti mennyt hyvin, koska mun oli jotenkin niin vaikea tarttua siihen pääsykoekirjaan. Mut joo. Toivottavasti se biologia olisi mennyt hyvin. Se on vähän vaikea, kun mä hain Helsinkiin. Mä en vaan halua jäädä Turkuun loppuelämäkseni. Ongelmat. Sitten oli mun ylppärit. Lakkiaiset. Ylppärit. Lakkiaiset. Joo, niistä mulla ei ole paljon kuvia. Mulla on kuva kakusta. Ja mun kukista. Mut siihen sit jäikin. Mun isällä voisi olla jotain kuvia. Mut se ei oo kotoa. Se on töissä. Ja siihen sit jääkin. Mä en muista mitä mä olisin tehnyt. Ja musta tuntuu, että mä en oo tehnyt paljon mitään viimeisen 2 kuukauden aikaa. Mä yritin lukea. Pilsa on varmaan luin eniten. Mutta kysymykset oli sen verran soveltavia kai. Ehkä. Luultavasti. Ei, mä en oikein tiedä, miten se meni. Mut lakkiais tuli siisti. Mitä tästä tosi mennyt? Viikko. Kohta. Ja musta tuntuu, että mä en oo saanut mitään aikaa. Tää on vähän tällaista tää kesä. Musta tuntuu tosi turhalta. Onks keksikään sellainen se koskaan sellainen fiilis, että se on mitään aikaa. Vai sä tekisit jotain, ja sit sulla on silti sellainen fiilis, että sä et ole saanut mitään aikaa. En tiedä, mulla on aina sellainen fiilis. Mun suunnitelmissa oli parantaa elämäntapoja, liikkua enemmän, käydä enemmän ulkoa, syödä paremmin, siivota mun huone niin tosi perusteellisesti. Mä oon saanut 2 hyllyä siivottua. Tässä on ollut 4 päivää. Mä varmaan lopetan tän tähän. Tää ei ollut järin mielenkiintoista. Mä ajattelin, että mä voisin yrittää keksiä jotain hyviä videoita. Ja mä tajusin just, että kato, sä voit tehdä suomessakin videoita. Koska jotkut ihmiset onnistuu siinä. Se olisi vähän jees. Blogin rinnalla. Se olisi kirjoittaa vähän enemmän blogiin tänä vuonna. Tänä kesän siis. Vois ehkä auttaa siihen tekemisen puutteeseen. Tosiaan sit vois tehdä jotain, mistä vois kirjoittaa, koska mä kirjoitan sillä, että joo, luin tossa 20 sivua Taiskovaltaa jonka rajaa tossa noin niin. Tai sit jotain muuta vastaavaa. Niin kun mulla on 2 John Greenin kirjaa lukemat. Itse asiassa mulla on järjettömästi lukemat. Mut sit mä en lue. Koska mä haluaisin ottaa aurinkoa lukee. Kello kun ei paista aurinko. Siellä on kyllä 25 astetta lämmin, mutta ei paista aurinko. Mikä se idea siinä on sit? Ei mitään. Nähdään myöhemmin. Toivottavasti. Mä yritän. Mä yritän keksiä hyvä idea.
guys!